kultasi aikoja, kultasi aikoi, kultasi aikoja, kultasi aikoi. Malja ystäville oikeassa asennossa. Voin oikeasti kertoa. Me ajetaan 20, koska Google Maps ohrasi meidät keskelle metsästyspolkureittejä. Täällä me sitten olemme Alahärmän lakeuksilla valokuvailemassa auringon nousua. Niin me mennään tänään yhdessä iltaan, ilman huolta siitä, mistä aamulla herää. Ajetaan auringon nousua. Me suunnataan Itä-Suomeen päin. Katsotaan mihin päästään. Täällä tullaan, jos jaksamme ajaa. Joensuuhun. Tai Venäjän raja. Katsotaan. Venäjä täältä tulemme. Tänään missä huomenna, nää on kultasi aikoi, kultasi Nyt olemme saapuneet Kuopioon. aikoi, kultasi aikoja, kultasi aikoi. Me voitais rakastua. Kello alkaa olemaan siinä 12 yöllä ja täällä me etimme pizzaa Kuopiosta 2 tuntia sitten ja nyt on iltapalojen aika ja täällä me syödään pizzaa ja ollaan menossa nukkumaan. Ihan autossa nukutaan ja täällä on niin nätit maisemat, siis niin, voisiko oikeasti silmät lepää rauhallisemmassa paikkaa? Voisiko olla parempi paikka mennä nukkumaan? Kello on vittu 7, mä oon nukuttu 6 tuntia täällä. Tää oli vähän rankka reissu. Huomenna, nää on kultasi aikoi. Täällä tänään missä Täällä on kuulkaas niin kauniit maisemat, että ei me täältä olla pois lähdössä. Muutetaan tänne asumaan. Erämetsään. aikoja, kultasi Oikeesti voiks joku kertoa mitä vittua, mihin Google Maps meidät tänään missä huomenna, nää on kultasi Ja miten hommat hoituu täällä autoretkellä? Joo. Miten hampaat harjaamme? Hammasharja tähän ABC vesijuttuun. Hammas tahnaajan. Se on kuulkaa siinä. kultasi aikoi, kultasi aikoja, kultasi aikoi, kultasi aikoja, kultasi aikoi. Siellä missä kivinä lehtii, heittäydy täysin, siihen mikä on tärkein, ja tee sitä missä sulle on järkeä. Siellä missä kivinä lehtii, tee mitä se vaatii, vaikka pääsis maaliin. Päädyttiin sitten Turkuun takaisin. Jee! Turvallisesti matka meni. Vaikka pääsis maaliin, se on se fiilis mitä etsit. Siellä missä kivinä miettii,